elämämme. Onko parempaa kuin itse paistetut tuoreet munkit? Meidän mielestämme ei. Helmi Simpukasta saatte meillä itse tehdyn vastapaistetun munkin ja kahvin 4 eurolla. ST1 ja Shell-asemilta. Iso pääsoittaja. Halo, herra johtaja. Moi Ultamo, missä sä oot? Autossa. Okei, hei, käykää hakemassa puuilosta tavallaan kun tuut. Puuilosta. En mä tiedä. Ai mitä et tiedä. Niin, että viittikö oikein. Oi niin. No kun pitää omalla rahalla maksaa. Ja sitten niitä rahoja ei saa ikinä takas, kun pitäisi täyttää kaikkia lippuja ja lappuja. Ja kuitit on hävinnyt. Ja tulee pää kipeäksi. Eikö laita firma pikki? Moi.